Teitkö sä tänä uutena vuotena omaan talouteesi liittyviä uuden vuoden lupauksia? Ja tuntuuko susta tällä hetkellä vähän epävarmalta, että tuutko sä saavuttamaan ja täyttämään ne sun lupaukset vai ei? Jos vastasit kyllä näihin kysymyksiin, niin on oikeastaan aika tärkeää tiedostaa, että kaikki ei ole tahdonvoimasta tai itsekurista kiinni, vaan se aito muutos vaatii usein omien ajatusten ja tunteiden kanssa työskentelyä. Ja nyt jos haluat varmistaa, että tulet tänä vuonna saavuttamaan sellaista oikeaa muutosta, pysyvää muutosta sun talouden kanssa, niin katsoppa ihmeessä tuosta meidän tuleva valmennus, taloudellisen hyvinvoinnin valmennus, joka alkaa tiistaina 12. tammikuuta ja jatkuu siitä 4 viikkoa eteenpäin kerran viikossa. Tässä valmennuksessa pääset työstämään omaa taloudellista tilannetta ja tavoitetta omista lähtökohdista käsin ja löydät sellaiset ratkaisut ja vastaukset, joiden kanssa pääset sitten siihen sun tavoitteeseen.